Oikein hyvää päivää katsojat. Tänään me pelataan Forbidden Terror board game. Ja muistakaa tilaapas kanava ja tykkääpä se videosta, jos tykkäät tällaisesta videosta. Ja pistä kommentteihin mitä peliä me pelataan seuraavassa videossa. Just näin. Ja tääkin peli striimattiin Twitchiin sekä YouTubeen. Käy ottaa ne haltuun sieltä mun biosta. Eiköhän mennä. Overreo, joo. Mä oon siis pelannut tätä, mutta mulla tuli niin paskat housut, että mä en pystynyt. Se oli oikeesti niin ihan hiton paha. Mä en pystynyt siihen. Minä olin aivan... When I was teenager, I experienced something so terrifying I couldn't never forget it. No, niin. We had just moved into a new house we found for a very low price. It was the perfect opportunity to leave behind the filthy apartment that we have been living before. However, there was a story tied to that house. A story we didn't believe in. That story was the reason the house was so cheap. I have to admit, it was a beautiful house, mitä hele! Nonni. I know it's been years since I last talked about her. Emily! Okay, a childhood friend of mine. We spent so much time together. It all began when I was lying in my bed. Okay, nonni. Eiköhän mennä pelaamaan. Eiköhän mennä. Chatti, mua pelottaa. Okei. Oh, puhelin. Mitä pitää tehdä? Okei, yes. Uusia messageita. Oh, don't forget the... Mitä? Okei. Täällä on jotain... Yes, it is my favorite. Okei, eli mennäänkö me kattoo jotain televisiota? Nähtävästi me mennään kattoo televisiota. Okei, mennään kattoo televisiota. Ollaanko me nyt niinku... Tänne ei pääse. Okei, mulla on yläkerrassa, noni. Tossa on TV. Aha, ehkä televisio päälle. Eikö tossa on kaukosähdy? I should make the room little darker first. Oh. Onks tää hyvä? Vieläkö? Onko se niinku kuinka pimeäksi tätä huonetta? Eli et oo chatti pelannut tätä peliä koskaan. Oikeesti. Pitäisikö laittaa sälehkaihtimetkin? No niin, se ehkä auttaa. Jes, niin, nyt katsotaan. No niin. Eli jotain, mitä ihmeen found footagea me katsotaan jostain ihme metsästä. No niin. Oho! Joku koputti. Oh no. Ei. Otas, onks paras kattoo nopeasti viestit? Mua vähän jännittää. Ei oo, noni. Oho, ikkuna. Otetaan ikkuna ensinnäkin kiinni. Se olen minä, joka koputti. Älä koputtele sitten oikeesti, herra jumala täällä. Miksi toi meni pimeäks tai tolleen sähisee? Damn it, the signal gone again. Noni. Oi, tuli viestiä. I hope you didn't fall asleep. No, I heard noise coming from the kitchen and I went to search for it. Because you, Stomies, kävi hoitamassa hommaa ja kävi sulkamassa. Ei kun I know your parents are away for the weekend, but you don't need to be scared. I am not like that. I swear I heard noise. Maybe it was old chat. Stop with your story. You know how I feel. Eiks tässä joku tarina takana, herra jumala? I mean I'm not the who one leaves the family. Maybe, eli täällä on joku murhattu. Ei hemmetti. Maybe he's not satisfied after killing his whole family and he's going after... Ai heituu, no niin kyllä minäkin. I'm joking. You know what, let's meet the convenience store and get some snacks and watch the movie together. That sounds good. Okei, mennään katsomaan sitten elokuvaa yhdessä. Aha, no niin, no sit me lähdetään... Mitä me nyt tehdään? Kauppaa. Lähdetään kauppaan. I just on the TV.
off first. No joo, tää on ihan loogista kyllä. Ihan loogista. Niin, just näin. Noniin! Sitten. Mitäs me päästään? Sultas ovi vielä, ettei... I always leave my bike behind the garage. Okei, yes. Toi on kyllä se ihan se normaali tapa, että mitä jengi käyttäytyy. Mun pitää saada... I took my bike and went to meet Emily at the convenience store. Ja mennään kauppaan miittaamaan Emilia. Onks toi se? What's up? What up? They're all. Let's go find some snacks. Sure. Noniin. My memory is blurry. I don't remember their faces and what we talked or even what snacks we picked. Aha, eli sulla ei oo naamaa vai? Vähän ei natsa. Ultrafoodi. Beans. Ei. Snacks ei. Miksi vaan tulee kysymysmerkkejä? No, kumpi me nyt valitaan? Otetaan vaikka tää alempi. Ei kun, no en mä tiedä. Lyhyempihan on aina mennään. Otetaan sitten se lempi niistä. No niin. All around with the fucking board game. Ei kai me hankita mitään board gamea. Ei sitä. Tota ei oteta. Ei. This must be the new I would... Ei, mä en halua. Me ei olla pelaamassa tämmöstä peliä. That's why we call them movies. They're fiction and it's really cursed. Like you said, they would sell it here. It's a board game. Unless you're scared. Then let's get it! No, osta karkkia mullekin kun mä asun sun talossa. Ei kun siis en todellakaan asu. Voi helvet! Ei. Eikä oteta sitä. Nähtävästi. Onko sä nyt ihan varma tästä suunnitelmasta oikeesti? Are you for real, bro? No, nähtävästi me mennään. Siis mihin mä nyt... Ostetaanko tää? Okei, nähtävästi tää loppuu. No niin. Voi jestas. Oh, nyt me ollaan täällä. Kas missä? Mä en niinku oikein näe mitään. Aha, mitä sä oot täällä jo sisällä? Tää on mun talo. Is there a room that fits the atmosphere? There's a room my parents keep locked. No, mennään sit sinne sitten. Do you know where the keys are? Yes, I think. I know where they hide them. Alright, go find the keys, I'll wait. Oh shit, missäs ne on se avain? I'm pretty sure they hide vault in their room. Pysyt sitten siinä. Mä veikkaan, että se on yläkerrassa. Tää on lukossa. Tää on mun huone, eli sitten tää huone. Voi hemmetti. Ah, niin, jes. Siinä. Eiku, oho! Pitääks tähän koon? Laitetaan 1, 2, 3, 4. Onks se semmonen putsle? Mikä tää? Oho! Wedding day friend. Numero! Hei! Mä oon ihan hemmetin hyvä salaetsivä. Noniin, jes. Mikäs se oli? 1995. Oi! Toimii! Niin se on Lukas, koska mä asun siinä huoneessa. Ei, veli! Sä et voi asua siinä huoneessa. Noniin. Eikö mä en ottanut sitä. Collect. Jätettiin nyt jäljet, että me ollaan avattu toi. Onko se sitten tää ovi vai? Noniin. Mä haluun pois täältä. Okei. I need to find Emily. No niin, tuppa takas. Hirveä huono, mä en haluu tonne. So, did you find the keys? Yeah, follow me. Siis ketä mä siis se... siis nyt säkin... Nyt siis tiedätkö sä, missä mun No niin, no mene sinne sitten. Mua ei kiinnosta, mua ei yhtään kiinnosta. Noniin, eli nyt mennään pelaamaan ja boardia, mikä kummallakaan meistä ei selvästi taida olla. Noniin.
Sitkö me istutaan? This place is creepy. No niin onkin. Perfect. Let's put the Ouija board on this table. Noniin. Let's play this shit. Do you know what would make... Ei! No, eikö tää ruumi on tarpeeksi paljon? Turning off the fuse box. Are you insane? Come on, turning off the... It's boring. It will even scare if we don't... Oh. Fine. No mennään sit laittamaan fusebox. Sä pysyt sit siinä. Basement. Voi hitto. Onks meillä jotain taskulampua? Se vois olla ihan ideaali. Ei, tää on väärä huone. Ja annetaan sen olla vaikka auki. Oliks täällä basementtia? Voi vittu. Ei, tässä ei toimi. Ei vittu. Onks meillä taskulamppu esimerkiksi tässä puhelimessa? Ei. Siis eihän mä voi mennä. No nähtävästi me mennään sitten. Oh shit. Onks tässä fusebox? Oh fuck. Ja mä en nyt näe sitten mitään. Oh, kamera flashlight. Eiku, miten mä voin käyttää kamera flashlightia? Voi hitto. No niin, chatti, voitteko te kertoa jotain semmoista, että mua ei nyt vittu, että mua ei pelottais niin kauheasti? Koska mua pelottaa aika paljon tällä hetkellä. Voitko kertoa jotain, koska mua pelottaa? Voitteko apua? No niin, juostaan täkkiin sinne huoneeseen, että päästään joskus aloittamaankin Ouija board pelaan. Boss! Missä sä meet? Hei! Hei! Uhuu! Ui saakeli! Got you! No vittu et saanut, on pakko sanoa, että sä et. You're not mad at me, right? Just a little. If I ask you one more favor, will you be mad? Yes, totta kai. We could use some candles. Mä en jaksa käydä hakemassa. Mistä mun pitäis hakea candleita? Mistä? Onks niitäkin basementissa? Siis pelataanko nyt sitä peliä vai siis mitä? Pitääks mun hakea ne basementista? No niin, haetaan sitten. Onks täällä mukaan jotain kynttilöitä? Eikö täällä nyt oo kynttilöitä? Okei, missä ihmiset säilyttää kynttilöitä? Olisiko se noissa kaapeissa? Tässä on kynttilöitä, mutta ei ehkä. Olisiko täällä varastossa? Kynttilöitä. Ottaa garage. Missä? Onks nää kynttilät? Onks... Oho, jes, löytyi! Kamma! Löytyi kynttilät! Wuhuu! Löytyi kynttilät. Chatti, onks tää päivän pelastus, että mä pelaan tätä kauhupeliä? Ihmettelen, jos on. Noniin. We set up the candles and created the perfect atmosphere for the stupid idea. No niin, no mä tiedän kyllä. I knew something was wrong at the beginning, but I just wanted to impress her. Maybe, maybe if I had something or listened to my gut, everything would be different. Oi vittu, mä pelataan tätä peliä nyt. No niin. Paska.
The weather is getting worse. It's the perfect atmosphere. Oh fuck oikeesti. Is anyone here with us? No niin, katsotaan. Onko kukaan meidän täällä messissä? Is you see when working? Come on, stupid thing. Is anyone... Maybe that's for the best. This is the last time that I ask. Is anyone here with us? No niin, onko? Oi, nyt se liikkuu. Oh shit, bro. Kukaan ei voi olla. Look, it's working. Et sä liikut sitä. I have not doing... Mä en tee mitään. Mä en usko sua. Noniin, no se liikkui tästä. Ei liiku, mä tiedän. Se ei liiku tästä. Who are you? Eli nyt sä kysyt kuka se on. Okei. Okay. Mä en siis jaksa lukea noita kirjaimia. No. That name reminds me of something, someone. Mä en muista, mä en nyt yhtään kattonut kuka se oli. Mitä helvettiä! Mitä helvettiä! Hei helvetti! Ei helvetti! Broidi! Koska joku oli tuolla takana! En oo yhtään revekeä! En oo yhtään mitään revekeä! Ei! Ei mitään, Neveli, how did you die? Ei vittu! Ei saakeli! That's how Olju killed his family. I don't like this, en minäkään. Pois, mitä? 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 Ei, kiitos kun huudosta paskat tuli melkein housuun sama. Mitä? Puhelimesta äkkiä flashlightti. Voi hitto. 8 minuuttia, ei kun, mikä se nimi on? Fuck, missä sä nyt sitten meet? Huhuu. Ei en mene yläkertaan ehkä sittenkään. Voidaanko jotenkin soittaa sille? En voi soittaa. Mennään kattoo vielä yläkerrasta löytyykö mitään evidenceä. Mitä mä voin niinku tehdä? Ehkä fuseboksi pitää laittaa päälle. Toi on totta. Eipä avaudu. Ovi ei avaudu. Mitä vittua? Mä menen karkuun. Apua. Minne mä voin mennä piiloon? I have to close the door first. Ovi kiinni. Mitä? Mene piiloon! Minne mä voin piiloutua? Sinne! Ui saakeli! Oi hitto! Minne mä voin mennä enää piiloon? No niin, mä oon täältä piilossa siis kyllä. Sydän pysähtyy melkein, ai jaa. Mitä vittua? Älä tuu tänne. Älä tuu tänne. Lähde pois. Lähde ihan rauhassa pois. Noniin, moikka. Ai hitto. Voisiks mä vaan jäädä tänne? I tried to call, okei. Soitetaan Emilille. Oh, noniin. Noniin, nyt me soitetaan. Missä
Missä se tyyppi on? No niin, huhuu. Okei. Damn it, the door's locked. Mitä mä voin mennä tonne sitten? Miten mä voin mennä tonne? There's a window with the backyard. Okei, no mennään backyardille. Mä siis tässä vaiheessa mä niinku soittaisin poliisit ensinnäkin. Mut ei, nähtävästi ei. Voitaisko me niinku ottaa joku väline, millä me voidaan vaikka tuo joku vaikka ase. Ne? Onks tässä? Ai vittu, mä oon break the window. No niin, no nyt kai me pitää rikkoa jotain. Mitä täällä olisi? Olisiko täällä mitään? Oho, big brikki. Otetaan tää. Tällä me kyllä rikotaan ja käydään pelastamassa tää. Mä en enää muista sen nimeä, joku Emil. Käydään pelastaa se. Noniin. Voi hitto. Täällä jossain. Oh my god. Ei. Hei! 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 Emily disappeared. Ei! Ai mä kerron mun vanhemmille ja poliisille kaiken. No mutta kukaan ei uskonut. Noniin. Paitsi siihen, että se hävis. Naapurusto ja poliisi etti viikkoja, mutta ei löytänyt mitään. Ne löysi sen! Mutta ne löysi sen. Muutaman kilsan päästä keskustassa kuolleena. Sillä oli markkeisen naamalla. Samanlaisia, mitä Old Jackilla oli. Kaikkien näiden vuosien jälkeen se naama vieläkin pysyy mun mielessä. Aina kun mä laitan mun silmät kiinni, mä näen sen. Mä en koskaan uskonut ghosteihin. Mutta nyt mä uskon. Ei helvetti. Nyt oli hyvä peli! Oli hyvä peli! Kiitos kun teit video! Nähdään ensi videossa. Käy tykkäämässä ja laita kommentteihin, että mitä peliä seuraavaksi pelataan. Se olisi